Moro. Teini vallusin pihalla. Vaetaan joskus. No sitten välillä vähän rajumpia laitteita pitää reerata. Otin tämän oman ruohonleikkurin. Tämä on vuosimalli jotain 8990 amerikkalainen Lampoi LT12 alkuperäismaalisia silleen. Niin tuossa piti sitten tuo, kun akku pimeeni moneen vuoden ulkona tai monen talven ulkona säilytyksen jälkeen tai tuo kylmässä persutallissa tai tuossa hallin kylmällä puolella ollut katon alla kylläkin, niin akku paikalla. Akku pimeeni ja sitten täältä koitin kiinnikeraudan pulkki auki. Tuohan katkes. Sitten huomasin, että tässä tuo pentsuunihana vuosi täältä ruuvin tiivisteestä näin. Sen mä nyt jo tilkittiin. Uusi akku siinä nyt on, mutta pitää nyt vielä toi rauta korjata. Viime vuonnahan mä usein tähän tämä leikkurin käyttöremmin. Ajoremminkin usein, mutta se oli liian lyhyt, se ei helpannut ja sitten se jäi niin kuin vähän viimua vaiheeseen. Nyt siellä on sopiva remmi. Siellä on nyt niin kuin käytännössä uusi leikkuriremmi, teräremmi, uusi ajoremmi. Sitten investoitiin jopa ihan uudet terät, kun ne vanhat, missä nyt on, ne on tuossa muuten tuossa toisella puolella. Täällä näin. Nämä. Näistähän jo hiukan niinku tuosta tuulisiivestä. Ikään kuin päivä paistaa läpi ja muutenkin vähän kulahtaneen. Piti sijoittaa sitten 70 uusin teki. No kai sen taas yhden 15-20 vuotta menee. Noilla terillä. Moottoriöljyt mä vaihdoin jo aikaisemmin. Ilman putsarin putsasin ja semmoista, mut nyt pireäs toi sitten tuo toi rauta tosta korjata, et saa tuo batteri siihen kunnolla kiinni niin, että se on niin kuin se kuuluisikin. Mihin hittoo mä nyt laitoin sitten sen johonkin mä laitoin sen. Ei se kaukana. Kaukana ole, kun tähän akuun päälle tulee sit vielä niinku semmonen kummisuojaläppä, mikä jää toi akun kiinnikeraudan alle niinku suojaksi. Se on jossain alkuperäinen kummiläppä. Varoitustarroineen. Joo, ei siinä. Pikkasen reerausta tuohon patterin kiinnityspulttiin, niin se on täydessä taisteluvalmiudessa. Tämä värkki. Renkaatkin on ihan alkuperäiset. Muutama vuosi aikaa siinä rupesi tämä eturenkaat vuotamaan ilmaa. Mä pistin ensin sinne paukkupullosta paikka-ainetta ja tilasin molempiin eturenkaisiin sisäkummit.
paikka-aineet pistin tosiaan kumpaakin kertaalleen, sitten pistin toiseen kertaan. Ja onko se nyt 3 vuotta mennyt sitten, että ilmat on pysynyt, ei tarvinnut lisätä. Sisäkummit on edelleen tuoli jossain varastossa asentamatta uudet. Uudet sisusnakit. No, mennään niin kauan kuin menneen. Uusi päällyskummeja kai viittes hankkia. Säilyy toi kuvion yhtenäisyys. Kun näitä Armstrongin renkaita nyt ei ainakaan jossain vaiheessa koitin kuukkeloita, niin ei niitä niinku oikein löytynyt niinku tätä identtistä kuviota miltäkään valmistajalta. Koitetaan pitää alkuperäiset niin kauan kuin vaan vähänkin. Joo, mä rupeen tinaamaan korjuumaan akukiinikerautaa, niin on tämäkin sitten niinku silleen kunnos, että se on kunnos. Jep, juu, moro.